Moikka Pallopuodista! Se olisi viimeinen viikko meneillään ja nyt olisi uuden vuoden pallot sitten tässä tiistai-keskiviikon aikana, niin niitä olisi nyt sitten tarjolla. Mä sain vuoden lopussa muuton tehtyä tänne uusiin tiloihin ja saatiin vihdoin ja viimein täällä kaikki paikallensa ja kuvaustaustakin saatiin paikalleen ja valot löydettiin laatikoista, niin nyt on taas hyvä jatkaa. Uuden vuoden pallot, niitä menee aika paljon ravintoloihin ja hotelleihin ja muihin. Jotenka, jos olette sillä alalla ja muistatte yhtäkkiä, että pallot on tilaamatta, niin ei hätää, laittakaa niitä WhatsApp-viestejä tulemaan, niin minä tuon kyllä paikalle. Niitä menee aika usein semmoisia kattopallohommia, eli laitetaan kattoon palloja tai sitten tehdään valokuvaustaustoja, niitäkin ehditään vielä värkkäämään. Eli kunhan vaan tiistain keskiviikon aikana sitten saa tuoda, niin hyvä on. Tässä on loppuvuoden värit on yleensä aika tälleen musta-kultaista, mutta nyt on loppuvuodesta tullut tää nude tai tämmönen luonnonvaalean sävy, niin tää on nyt joka paikassa ja sitä pyydetään koko ajan, niin tällaisen kimpun tein myöskin malliksi. Ja sitten kotikäyttöön. Mulla on se hauskainen vanha juttu, mitä on ennenkin näytetty, mutta nyt vähän eri konseptilla vielä, eli räjäytyspallo. Nyt kun meillä on näitä jatkettavia telineitä, niin nyt me voidaan kuljettaa se paljon pienemmässä, eli nyt pystyy henkilöautolla kuljettamaan. Silti me saadaan siitä tehtyä korkeakin. Korkeutta voi säätää. Sitten avataan meidän hapsut ja hipsut. Tänne saadaan customina laitettua tekstiä, jota voidaan olla laittamatta ollenkaan. Siihen voi laittaa vuosilukua tai muuta. Mä nyt laitan customina itselleni sinne tekstin, että heippa 2025. Mä otan erillisen videon vielä tästä, että kun räjäytetään tää, niin saadaan hauskaa kuvaa siitä. Mutta laittakaa viestejä tulemaan, laittakaa soittoja tulemaan, mutta WhatsAppilla saa kaikkein helpoiten tilattua. Tosissaan ehtii vielä tilaamaan tiistaille ja keskiviikon toivituksia. Palailla!